huomenta. Huomenta, huomenta. Vähän mietin, että jos mä olisin tehnyt tämän tämmöisellä soft spoken kautta kuiskausäänellä, niin tulee vähän molempia. Kuten huomaatte, naama värkistää, ei ole yhtään meikkiä, silmät on ihan tälleen. Niin mä ajattelen tehdä meikin teidän kanssa tässä pikkuhiljaa. Lähdetään liikkeelle tästä ihmeaineesta, jota sain tuolta... Mikä sen nimi on? Kudibuksista. Tässä oli kaikkea hyvää ja mahtavaa. Laitan tätä nyt kasvoihin. Mä jotenkin niinku haluun ruiskuttaa sitä suoraan kasvoon, mutta se tuntuu jotenkin kyllä, kun se lentää tuohon naamaan. Kukaan siis herranjestas mitään naamaa, mitään niinku lentäviä nesteitä haluaa, ja siis herranjestas sen tässä on ihan niinku poissuljettu, että kasvoille jotain. Mä lentää naamaan. Tästä alkaa näin. Tervetuloa Arvo Perihillin kaksimieliselle kanavalle. Täällä puhutaan jonkin verran asiaa ja todella paljon asian ohi. Sellainen, mitä mä nyt oon tuossa tarkkaillut ihmisillä. Että siitä saa kyllä ton iän kiinni. Esimerkiksi Madonna, joka on kiristänyt ja pumpannut naamansa ihan äärimmilleen, niin hänkään ei voi sille kaulallensa mitään. Se kaula paljastaa. Sieltä löytyy semmosia ikävekkejä. Ja ilmeisesti, jos Madonna ei niille mitään voi, niin silloin kukaan mukaan ei niille mitään voi. Koska Madonnalla on niin kuin kaikki maailman rahat ja varat siihen, että voi niin kuin kaulansa vetää vaikka rautaruoilla kiinni, jos siltä tuntuu. Mutta joo, hänelläkin näkyy ikä kaulassa. Toki mulla mun mielestä ehkä muutenkin näkyy myös vähän kasvoissa, kun hän nyt on kuitenkin joku mitään 65. Joo. Se on sellainen asia, kuulkaa ihmiset. Ja eipä siinä mitään, miksi se ikä ei saisi näkyä. Totta itosassa. Mä muistan joskus euroviisoja aikaa, kun siellä oli ne semmoset joskus muorit. Mistäköhän ne olisi ollut? Olisiko ne ollut jostain Valko-Venäjältä tai jostain? Niillä oli semmoinen niin kuin mummukat, niillä oli huivit päässä ja sitten ne lauloi jotain perinneviisua siellä. Ja sitten niinku tuli leikkaus sillä lailla, että nämä muorit ovat samanikäisiä kuin Madonna. Sitten mä olin sillä, what? Joo. Laitetaan meikkivoide. Tää ei ole mulle ihan oikein sävyinen meikkivoide, mutta mä oon sisukkaasti käyttänyt tämän loppuun. Koska en halua tuhlata rahaa. Se on hauska nämä meikkiasiatkin, niin kuin, mua ei niin kuin varsinaisesti huvita pistää näin mitenkään hirveästi rahaa. Sitten taas joku tykkää tosi paljon, se on hänelle niin kuin semmoinen juttu, mistä hän saa myös iloa, niin sitten saattaa käyttää ihan eri määrän rahaa meikkeihin. Mä oon ihan vaan se, okay, whatever. Mä oon kerran ostanut yhden kalliimman meikkipaletin, se oli YSL meikkipaletti, mä ostin Stokkalta sen, kun sain joululahjakortin, niin kävin ostamassa sitten sen. Se maksoi jotain 150, mä sen ikinä laittaa semmosia rahoja, mutta kun mä sain lahjakortin, niin sit kun se ei ollut tavallaan niin kuin omaa rahaa ja mulla ei ollut oikeastaan mitään muita tarpeita, paitsi hyvä meikkipaletti. Sitten mä sen ostin. Mutta niin kuin näissäkin asioissa käy, mulla on kyllä edelleen se jäljellä, mutta en mä sitä käytä enää. On tosi semmoset synkät, niin kuin harmaata ja purkunnin punaista ja
Toisaalta joskus löytyy semmosia meikkipaletteja, jotka on niinku tosi pigmenttisiä, niin onhan niille kiva tehdä. Mulla on ollut se semmonen onni ja ilo, että kun on tehnyt paljon noita televisio-ohjelmia, niin siellä käytetään aina ammattimeikkaajia. Niin sit niillä on ollut semmosia jotain sarjoja tai luomivärejä ja sit mä olisin, että mikäs tää on. Sitten on sieltä tavallaan tutustunut. Ihan kerran kuule, siellä oli semmoista, yhdellä meikkaajalla oli semmoista niinku aivan neonpinkkiä. Sitten mä että tää on tosi mahtavaa, että saaks kokeilla. Ja sitten mä sain pensselin ja sain laittaa sitä sitten sillä. Ja se oli semmoista, se ei mennyt lähteä sieltä naamasta niinku kulmallakaan. Se oli niin jotenkin jämäkkää kamaa, herra jestas sen tässä. Tää tekee musta mun mielestä vähän keltaisen tää meikki. Joo, en tietenkään enää muista, että mikä se oli se väri. Tää on tää mun uusin paletti, minkä mä sain Goodieboxista. Tää luomiväripaletti. Jonka nimi on Express Yourself. Ja tämähän on siis tällainen, hupsi. Tällainen, tässä on niinku kaikki tällaiset ruskean sävyt. Ei oo kyllä yhtään semmoista niinku vaaleanpunaisen taittavaa. Nää taittaa kaikki tonne oranssiin, ruskeeseen. Ihan kivoja sävyjä, mutta mä ehkä haluaisin vähän jotain semmoista vaaleanpunaista. Tämähän on ollut mulla jo jonkin aikaa tää paletti. Gigi Celebrity Countess. Tässä on vaaleanpunaisia sävyjä, mutta mä oon kyllä onnistunut käyttää noin niinku noin kaikkein vaaleimmat tuolta jo, että tää tässä vähän niinku viimeisiä svetelee. Ups. Ja sit noin ruskeet, niin kuin mä aikaisemminkin sanonut, niin mun mielestä noin ruskeet tekee mun niinku naamasta jotenkin tuhnusen. Se on vaan niinku punaista. Sitten vähän tommoista kimmeltävää tänne reunalle. Ja toistetaan sama toisen silmän. Noin. Se on huvittavaa, kun itse tekee meikkiä, niin mä oon ihan tälleen, no niin, 5 minuuttia on valmis. Sitten kun ammattilaiset tekee sitä, niin vitsi, ne niin kuin hinkuttaa. Rumasti sanottu hinkuttaa. Ne tekee sitä kyllä todella pieteetillä ja niin kuin samaa kohtaa supsuttelee niin kuin tosi paljon pidempään. Sitten vähän tästä puutereista ja sitten siis tämä aurinkopuutereissa, niin pikkusen tästä suditaan tänne näin vähän muuhun. Sup.
Jouluttajat on semmoinen ihmisryhmä, jotka saapuvat joulun aikaan ja menevät aivan kiepaukselle joulusta ja laittavat joulukuusen pystyyn ja koristelevat sen tässä marraskuussa ja levittävät jouluvalot joka suuntaan ja näin. Ja se en ole minä. Mäkin kyllä tykkään joulusta, mutta ei ihan vielä ole tarttunut ruveta laittaa joulukuusta pystyyn. Mutta keskilapsi. Keskilapsi on joulukiepauksella. Jopa niin joulukiepauksella, että mä oon yllättänyt hänet löytämällä hänelle kierrätyskeskuksesta pienen muovisen kuusen. Siis semmoisen ihan teoksen, niin kuin ehkä maks metrin korkus. Ja semmoisia muovikuusia. Mä toin sen ja sitten mä toin hopeista semmoista lametta siihen, tai mikä se on se, joka kiertää sitten semmoista nauhaa. Ja sitten löytyi kaksi pientä hopeista niin kuin peililasista tehtyä käsilaukkoa, semmoista ihan pientä, niin ne roikkuu siinä. Ja sitten eilen töissä oli tullut ylimääräisenä, sai ottaa semmoisia jouluvaloja, mä toin ne. Nyt hän on vaihtanut joulutyynyt sinne hänen huoneeseensa ja hän nosti Jyskistä semmoisen joulunpunaisen pehmopeiton, missä on noita lumijutaleita. Ja hän on ihan sille joululaulut kaikaa tuolta yläkerrasta. Se on tosi hauska. Mä jotenkin, musta on tosi hellyttävää, että hän on ihan fiiliksissä joulusta. Hän on myös tehnyt siis joulupukille joululahjalistan tässä jo jonkin aikaa sitten. Ja sitten hän on tehnyt veljensä kanssa myös veljen listan. Vanhin lapseni ei ole tehnyt ja keskilapsi on huolissaan, että vanhimman lapsen pitäisi tehdä, jotta joulupukki ehtii reagoida. Joulupukillahan kyllä hyvin tietää, että ketä hän tarkoittaa. Ja se on tosi hauska. Nyt hän suunnittelee, että pitää leipoa piparkakkuja. Nyt on se aika. Ihana pikku mui. Noniin, tossa välissä tuli puhelu, niin mä kärkäsin vetää noin kajaalit tonne silmille. Se on semmonen, mitä mä en kerkeä tehdä silloin. Tai siis voin mä tehdä sitäkin kanssa, mutta mä en voi puhua mitään, koska se on tarkkaa puhua. Nyt mun aivastuttu. What was I doing? Oh, poskipuna on jäänyt pois. No, se on sellaista. Oh.
Niin. Meikkiä on naamassa. Poskipuna puuttuu, mutta sen nyt pystyy laittamaan tuossa hetken päästä sitten myöhemmin. Joo, kuulkaas. Mulla on taas töissä sopimus katkolla vuodenvaihteessa. Tää on televisioalalla tosi tyypillistä. Eli kaikki te ihmiset siellä, jotka haaveilette televisioalasta, niin muistakaa myös, että on tosi epävarma ala siinä mielessä, että sopimukset yleensä kestää ainoastaan sen tuotannon ajan, mitä sä teet. Tuolla on mun poskipuna. Miten sen tonne mennyt? En mä ylös. Antaa olla. Niin televisioalan sopimukset on tuottajallaan pisin sopimus, ja mä oon siis tuottaja. Koska tuottaja aloittaa ja lopettaa tuotannon. Mut kaikki muut tuotantopäälliköt, tuotantokoordit, tuotantoassarit, kuvaajat, äänittäjät, leikkaajat, kaikki, niin heillä on vaan tietyn pituisia sopimuksia per vuosi. Eli vaikka 4 kuukautta tai jotain muuta vastaavaa. Eli ei ole sellaisia hirveän pitkiä sopimuksia, että jos haluaa vakautta ja semmoista turvallisuutta, niin TV-ala ei siinä mielessä ehkä ole paras. Sitten kun sulla on se jalansija siellä ja kun sä oot löytänyt itselle sen tavallaan niin kuin väylän, missä sä voit kertoa niin kuin, tai olla juuri semmoinen kuin oot ja tehdä työsi parhaalla mahdollisella tavalla ja jäät mieleen, niin kyllä se pikkuhiljaa sitten niin yleensä rupeaa loksahtelemaan paikoille, että sua pyydetään enemmän ja näin. Mutta on se myös tosi epävarma. Lämmin suositus hankkia kumppani joltain muulta alalta, että on vaikka ihan tavallinen normaali työ. Niin sitten toinen voi olla tällaisessa höpöhöpöammatissa, mistä tehdään niin kuin sirkusuveja ja aina työsopimukset on katkolla vähän väliin. Mutta joo, mulla on työsopimus katkolla vuoden vaihteesta. Ja mä oon aika vanha kettu. En ihan hirveästi siitä huolehdi. Tarkoitan sitä, että se menee niin kuin se menee. Ja mahdollisesti jatkuu, mahdollisesti ei jatku. Mahdollisesti menee toiseen firmaan. Kenties en. Ja välttämättä ei ole mitään töitä vuoden alusta. Että tavallaan siinä mielessä esimerkiksi meidän alalla ihmiset tykkää pitää lomaa tammikuussa, koska kesällä kuvataan aina ihan hirveästi, sillä on tosi aktiivista aikaa. Niin sitten tammikuun on se, kun ollaan lomalla, koska ei ole töitä. Sitten ihmiset lähtee jonnekin kuukaudeksi. Jonnekin. Mikä on tosi fiksu. Silloin ei voi olla lomalla ihan rauhassa, mutta eikä muakaan varsinaisesti haittaisi olla lomalla, vaikka se onkin omakustanteista lomaa. Että mulla on kuitenkin näitä mun side hustles, eli mulla on teitä, että mä tykkään tehdä näitä videoita, vaikka kamera onkin vähän viinossa. Noin. Ja sitten mulla on OnlyFans, mitä mä tykkään tehdä kanssa. Niin mulla on sellaisia asioita, mitä mä voin tehdä, mitkä on mulle mielekkäitä ja hauskoja, mistä jonkin verran tulee myös sitten taas sivutuloja. Aika minimaalistahan se on, mutta ja kuitenkin semmoisia niin kuin itselle mielekkäitä tapoja viettää aikaa, että mä istun tuossa sohvan nurkassa katsomassa Kardashianin kausia alusta alkoi. Ja ja sitten kun on tämmöinen hyvin touhukas, rouvas ihminen, niin kyllä sitä tekemistä löytyy. Joo. Mutta olisiko kiva niin kuin löytää uusi tuotanto. Ja mä tiedän, että tästä mitä mä nyt teen, niin tästä tulee niin, niin hiton hieno. Ne ihmiset on niin aito, olisi itkettävän aitoja. Semmoisia niin kuin sinä ja minä. Ei hyviä eikä pahoja eikä niin kuin stereotypioita. Vaan ne on semmoisia, niin kuin, että välillä on paskoja päiviä ja välillä on hyviä päiviä. Ja välillä niin kuin naurattaa ja välillä riitelyttää ja välillä vituttaa. Mutta ne on kaikki tosi jotenkin inhimillisiä ne tunteet. Mä oon niin iloinen heistä. Siinä on ihan saatanan kova cast. Ja se cast on sen takia, ei sen takia kova, että ne olisi kaikki jotain, tiedättekö, sellaisia niin kuin beach bimbos. Niin kuin, että on tavallaan se ulkonäkö on kaikki kaikessa. Vaan niiden ne on niin tosi tavallisia ihmisiä. Niihin on helppo samaistua. Helppo ajatella, että ei vitsi, mä ajattelen, mä oon ihan samaa mieltä kuin toi tossa. Ja sitten toisessa hetkessä, ei, mä ajattelen kanssa tollaan. Mutta toi on kyllä vähän ärsyttävä. Mutta miksi se ärsyttää mua? No se ärsyttää mua sen takia, kun se on jotenkin niin samanlainen kuin minä tai jotain muuta. Tämä on tosi mielenkiintoista. Tosi.
kun saan päivämäärän, niin tekin tiedätte siitä sitten. Eli keväällä tulee, mutta en vielä tiedä tarkkaa aloituspäivä. Sormet ristissä. Ootella. Ja mut joo, on kyllä rikkaus, kun on niin kuin ammatti, josta mä tykkään. Siinä on nämä huonot puolensa, että ei ole niin kuin tavallaan leipä ei ole varma. Mutta vitsi, että mä rakastan mun työtä. Joka päivä. Se on niin kuin onnekas asema, kun miettii, että ihmisiä aika paljon ketuttaa välillä mennä töihin. Mua ei ketuta. Ei ketuta kyllä. Joo. Tässä samalla olen vähän puuhastellut mun isän ja äitiin liittyviä asioita. Meidän äiti on tosiaan alkavat olla aika iäkkäitä. Ja mä järjestin viime viikolla, että heillä kävi mun äidin luona tämmönen niin kuin joulusiivous. Eli asunto pestiin katusta lattiaan, kun äiti alkaa olla silleen vanha, että alkaa olla aika työlästä siellä hinkuttaa niin kuin niitä listoja ja muuta. Ja hän oli kyllä tosi iloinen sitten, kun nämä oli käynyt. Hankittiin vähän uusia mattoja ja sitten mä varikokukkaa ostin hänelle sellaista viherkasvia ja joulukukkia vähän. Ja tuntui jotenkin, niin kuin, että pystyi tekemään niin kuin omalla toiminnallaan heidän niin kuin arkeensa helpommaksi. Ja vaikka meillä ei välttämättä ole ollut maailman helpoin niin kuin polku. Mä oon puhunut paljon niin kuin heidän alkoholin käytöstä ja muusta, mitä mä en, niin kuin, mikä on ollut vaikeaa silloin, kun mä oon ollut pieni. Mutta tavallaan he on kuitenkin mun vanhempia ja haluan heille vaan hyvää. Ja haluan auttaa heitä ja en mä pysty olemaan niin kuin auttamatta tai pesemään jotenkin käsiäni siitä tilanteesta. Vaikka on kokenut silloin pienenä, että on jäänyt paljon yksin, niin en mä halua jättää heitä yksin. Ja silti painii semmoisen riittämättömyyden kanssa siitä, että pitäisi koko ajan olla jotenkin siellä niin kuin läsnä. Mutta se on ihan täyspäiväistä niin kuin hommaa, kun kuljettaa vanhempia Kelaan tai lääkäriin tai hammaslääkäriin tai mitä ikinä. Koska kyseessä on kuitenkin vanhat ihmiset, niin ei niitä voi vaan sillä lailla, että moikka, meipä siinä hammaslääkäriin, vaan sit pitää odottaa ja pitää kuljettaa kotiin. Ja kyllä se käydään myös kaupassa, kun mulla on autoja. Niin että se on niin kuin, että kun lapset alkaa olla siinä iässä, että he niin kuin pärjää omillansa, niin vanhemmat ei enää pärjää. Tai no onneksi nyt jotenkuten pärjää. Mutta. Ja sit meidän niin kuin vanhempienkin se elämänpiiri on tietyllä tavalla kaventunut aika lailla, että nyt just mun äiti sai paikan sellaisesta niin kuin päivätoiminnasta, että kun musta tuntuu, että hänellä, niin kuin, en tiedä onko se tuolla ikäpolvella vai onko se yleensäkään vaan jotenkin niin kuin ihmisillä, että jos et sä oppinut tekemään ystäviä tai jos et sä oppinut pitää ystävistä kiinni, niin sit niin kuin niitä ei välttämättä enää ole. Ja sitten se ystäväpiiri on niin kuin aivan minimaalinen. Sitten hän sai paikan tämmöistä päivätoiminnasta, että hänet haetaan ja niin kuin aamulla sinne päivätoimintaan ja siellä on aamupalat ja siellä on tekemistä ja sitten siellä on lounas ja niin kuin seuraa. Toivottavasti hän nyt sitten innostuu siitä. Lähtökohta hän oli, että sillä, että ei minä. Sitten mä olin ihan se, voi helkotti. Sitten mä sanoin, että hei, että kokeillaan, niin kuin, että käyt nyt vähän muutaman kerran kokeilemassa. Katsotaan, miltä se tuntuu ja onko se kivaa ja olisiko siellä niin kuin seuraa ja olisiko siellä semmoisia ihmisiä, jotka olisivat susta kivoja ja näin edelleen. Sormet ristissä. Tämähän on helppoa. Huomattavasti helpompi on ehkä suostutella 5-vuotiaasta kokeilemaan niin kuin päiväkotia meinasin sanoa, mutta kyllähän sekin vaatii semmoista sisäajamista. 2 viikkoa kädestä pitämistä ja sitten ehkä kuukauden verran semmoista, en halua mennä, mutta sitten yhtäkkiä, bling, tää on kiva. Ehkä se on näiden vanhusten kanssa samassa. Joo, sormet ristissä, katsotaan miten tää nyt sitten, kun tästä menee. Että olisi helpottavaa, että meidän niin kuin äidillä olisi muutakin elämää kuin on se aina ennen kotona kökkiminen. Tämmöisiä ajatuksia tähän aamuun. Puhelu tuli välissä, niin mun pitää nyt editoida tää video. Laitan sen tonne editoitumaan.
Ja olisi kiva kuulla, että mitä tykkäsit tämmöisestä videosta, missä on kuiskaus.